No niin, Arttu tässä morjesta. Olisiko teillä mahdollista ottaa viikoksi nyt teettiin? No joo, hyvä. No mä vaikka tuun ensi viikolla täyttänyt sopparit sinne kavapäiviin. No niin, moro. Moi. Tuli täytettyä soppari. Joo. Joo, olisiko sulla jotain toiveita mun aikaa? No 903 ehkä olisiko semmonen sopiva. Tuut sä millä? Bussilla. Joo. Ei helvetti, onko mä myöhässä? Nyt kyllä pitää soittaa. Haloo? No joo, tässä nyt kävi niin, että mä nukuin pommiin, niin mä tuun tuolla seuraavalla bussilla. Moi! Moi! Mitä kuuluu? No hyvähän tässä. Mitä oot päässyt tekemään? No purkanut kuormaa ja sitten laittanut noita tavaroita hyllyyn ja sitten katsonut päiväksi. No niin, onko ollut kiva? Joo. Hei, meillä on todistus sulle tässä. Joo. Täyttelette sen sitten ohjaajan kanssa. Joo. Mites sulla noin ruokailut, oot sä ottanut omaa TV-pauksaa täältä sanoo? No täällä on syönyt. No niin. Mitä Just kaikkea näin. sä oot syönyt? Hampparia ja kaikkea tällaista. Noniin, sulla on todistus. Hei, tosi hienon todistuksen oot saanut. Joo. Hyvä.